Drake's organizing a rifle drop near the new CCC building. I'll keep you posted. Keep going. Hello, hello! Se olen minä, Malix82. Ja tää on Mirror's Edge. Pitkästä aikaa, tosiaan. Tässä on kaikkea ihan ihme hämminkeä, noita ihme minipelimaanat ja muita vastaavaa skeidaa, että ihan silkkaa filleriä. Ei, mut ei siinä, jatketaan tätä peliä, lähdetään ihan selkeästi minne ikinä tuo ääniradiossa juuri äsken sanoikin, että mä en kuunnellut yhtä. Kenet? Well. Hetkinen. Se tulee kun kaveri mun perässä, tää ei oo kiva. Nileen! Ihan sairaan nopea karkku, minne mä menen? Tonne päin. Okei, mut how do I web shoot? Vittu. Niin josko vaikka toi kaveri suksis kuuseen, mä en haluais millään ottaa sen kanssa jotain turpasaunamatsia, että And then... Voi vittu, mä oon asiassa... Hilfe. Olisiko sit tohon päin? Niin, perse! On se hyvä, että mä taas katoin minne mun pitää mennä. No tää näyttää kutsuvalta reitiltä. Okei, sit selkeästi tohon päälle. Mene nyt perkele kiipeää! Nopeemmin, kovempaa skootteri! Well done! Ja sitten ilmeisesti punaisesta ovesta, koska punainen ovi. Hitto mitä, siis nyt on niinku sellainen kuumotus jo päällä, että panna sitä nappia. Juman kautta, peli laittaa mulle heti kunnon kierrepallon pitkän tauon jälkeen. Mä muistan yhtään, miten tätä pelataan. Mut joo, ne jotka seuraa minun jostain kummallisesta tuolla Facebookin suunnalla, niin mähän laitan tossa juuri tilitystä aiheesta, että et onhan se nyt helkkari, kun on teknisiä ongelmia pitkästä aikaa nauhoituksen kanssa. Tää laittaa niinku ihan käsittämättä paskaa tossa, että ihan hullu frame droppia ja muuta sen semmoista, että mihin hittoon mä muuten menen? Olisiko tästä? No ei vahingossakaan mennyt siitä. Tonne mun pitäis mennä, mutta kuinka? Hei jätkät, hei! Jätkät lyö oikeesti! Ei oo nyt vittu! Kiva! Edelleenkään kyykkynappi ei oo se ratkaisu tohon Hetken, missä kaukana mä... Missä mä yleensäkään olen? No... Okei, okay, sit mulla on... Pistooli... Täällä on tommonen, mene pois! Oi perse... Ne... Ajaa! Mä luulin, että mä rupesin sen kanssa käsirysyyn, mut ei! Ei maistunut, ei pystynyt, ei huvittanut, ei maistunut metukka. You know what? Screw you guys, mä lähden karkuun. Joskin musta vähän tuntuu, että ne muuta ampuu mut ihan justiin hengeltä. Liiku! Yes. Ja sit varmastikin tästä yli, Johan. Ei. Tonne. Ihan varmasti menee tänne. Ja täältä mennään vähän apuja tonne. No, mut sillä onkin näitä härdellejä ja... Hyvän näköistä tää menee! Näin ihan hirveellä kyydellä karkuja! Fuu. Jee, onks sitten rauhallis muka? Mä oon muuten ihan vakuuttunut, että mulla ei joku lause ihan eläimellisen vahvasti kesken. Pahoittelu, niin tää peli laittaa mulle kyllä semmoista kierrepallo tosiaan heti tähän kärkeen, että mikä rauhallinen aloitus tälle illalle. Nope. Totally no. Kyllä sä haluat, että meen tonne. Jos mä... Jep. Näin. And then.
Olko mut... No ei vahingossakaan ollut tarpeeksi vauhtia. Fuck. No niin, uusinta yritys. Nyt meillä on... Tarpeeksi vauhtia! Mennä! Ei. Ota nyt perkele kiristä! Reunasta. Okei. Okay. And then? Tonne päin. Huh. Ja sitten mikä tasajalka laskeutuminen? Varmasti painoi sitä ukemia tai mikä ikinä nappia, että vedetään sen komea kierähdys siinä alas tullessa ja näytetään niin helkutin oosomilta. Ei tää nyt taas helppoa. Okei. Sitten mä halutaan tonne ylöspäin. Onks mä tästä? En kiipeä tästä. Olisikohan tää hyvä suunta? No sehän meni ihan kuin Strömsössä. Ja... Sitten... Meneekö mä tonne? Ei vaikuta nyt lupaavalta tämä. Pidät vähän jees. No niin, sinne. Älä. Ei kun niin, mutta tossahan... Seinä, mistä pääsee ponnistamaan. Ihan mielettömän huikeeta. Sitten edelleenkin sinne päin. Joo, se oli... Selvä. Eli otan tossa vähän vauhtia takapäin ja... Joo, siinä olikin... Tommonen käppyrä. Tanko. Mistä pääsi loikkimaan. Mutta vähän hämmästyttää toi... No helkkari, tossa se muuten varmaan pitää kaikesta huolimatta mennä. Se on jotenkin nyt vähän epämääräisen näköinen tää reitti. Mä en arvosta. Yes! Yes! No niin, rupeahan tää onnistuu. Kyllä niinku lihasmuisti on hieno asia. Vielä kun olisi niitä lihaksia. Noin, sehän meni näppärä siitä seinältä ponnistamalla. Mut mihin sitten? Pitäis mun tehdä samaten puuestaan. On toi kyllä vähän eeppisen kaukana. Kokeillaan. Hyvä, ottehan se kiinni siitä. Toi ei voi olla hyvä asia. Mut mihin sitten? Oikeesti. Tästäkö alas? Ja... And then... Minä olen nyt hieman hämilläni. Mihin? Helkutkiin minun kuuluu mennä. Mä rupesin kuuntelemaan, että kuuluuko sinulla jotain tossuja rapinaa, niin että joku mua tuo, että helkutin ninnätkin tässä vaiheessa kannustaa minua eteenpäin. Se ei ole hirveän hyvä asia se. Tää näyttää niin siltä, että tää haluu loikkaavan tästä ja ei halunnut. Pitäisiköhän mun tosta loikkaa, juosta seinää pitkin, tehdä hieno käännös ja pomppaa tonne. Tää voi olla ihan potentiaalinen ratkaisu, mutta kysymys onkin se, että kuinka helkutus mä olisin niin sorminäppärä. Ja sit mä pysähdyn. Miks mä pysähdyn? Höömö! No ei, muun muassakaan ei tolleen. Hush, sinne meni hissi. Tää alkaa olla pikkusen ikääntynyttä puuhaa jo. Yeah! Yes! Ei se ollutkaan hirveän syvältä. Mut... Miten sitten? Oh! Varmaankin tänne. Ja... Näin! No niin! Kyllä se vähän auttaa, kun jonkun aikaa hakkaa päätään seinä. Sitten jossain vaiheessa sokea kana löytää jyvän ja rupeaa asiat onnistumaan. Mä en ymmärrä, mihin sitten? Tonne?
Gotcha. Miten? Onks tossa joku... Pitäisikö mä niinku tohon jollain tapaa nyt kiipee? If so, häh? No ei tää nyt oikee... Täh! Tonne. Joo. Miten? Vai pitäis mun taas... Niin, sähän mun voi, että mun pitää vaihtaa taas puolta. Aivan. Hitto, mä oon tyhmä jätkä. Tässä ei ole mitään uutta yhtään kenellekään. Mitenköhän kau... Wow! Sitten koska mä olin niin syvältä, niin mun pitää tehdä äskeinen loikka uudestaan. Miten mä sen tein? Ja mieletön sukseen! Mä en vieläkään tiedä, miten mä sen tein, mutta se onnistui. Sitten mun pitäisi varmaan tosta tosiaan juosta yli, jos mä tällä kertaa vaikka en painaisi kaikkia mahdollisia... ...nappe... ...pohjaan. Wow. Hiukseni hienosti vältettiin siltäkin uudelleen otolta. Ja täällä... Mä en tiedä yhtään, minne mä sit menen. Jaa, hetkinen. Olisiko mun sittenkin pitänyt ymmärtää tältä puolen maailmaa kattoa jotain? Mä taisin vähän hätiköidä nyt tän kiertämisen kanssa. Well then. Jep. Ja... aivan. Noin. Sitten. Sitten mä oon tässä. Selkeästi hiio. Varovaiset. Kuin paljon alaspäin. Näin. Hyvä. Sitten tällä kertaa vähemmän tippumista. Vähemmän tippumista, enemmän oosomia, enemmän sukseita. No niin, vähemmän tippumista, enemmän sukseita. Hiop. Ja no niin, hyvältä näyttää. Ja tipu. Mä en usko, että toi nyt olisi oikea ratkaisu tähän. Vai loikkaaks mä tästä vaan suoraan tohon? Sehän tuossa... Kuinka barbaarista! Toihan tuli ihan liian yksinkertaisesti. Sinne ei tarvinnut jos painaa 10 näppäintä yhtä aikaa olla maailman eeppisin mustekala. Mut mun nyt hämää, että ton päällä on taatusti jotain. Tai sit sen päällä ei ole mitään. Jip. No, sehän kuulostaa ei. No, no niin, siinähän se on. Hei. Yritä! Noin! Mahduta se sinne. Ei tarvinnut ruveta laihduttamaan. Vaikka on tää kyllä aika solakka, mimme ei siinä. Siis hitto mitä onnistumisen riemujuhlaa on taas tää mun pelaaminen. Aivan käsittämätöntä. Ilmeis tonne. Ai hitto. Joo, älkääs kysykö mitä mä sen äsken juuri yritin. Mä näytti niin jotenkin koomiselta toi äskeinen jalan ojennus siihen. Hei, siellä on tommonen paketti. Onks tää ensimmäinen kerta kun me nähdään tällainen? Kiitos, saat paska paketti. Ehkä se millä tää poi? 7/30. On mennyt varmaan jossain vaiheessa maailmaa löytynyt. Mä ennäköön muistin, että mä sen pelannut aikalla nähnyt ensimmäistäkään. Et niin hyvä mä oon. Well then.